tervevuoan säiliön nostoa kahteen. Mun pitää nuo viietti äijä tästä pois ja nuo puut nostaa. Mä rupen tuon heinät ajan tuossa. Tämä pitää, mitenkä se oikein mennä tuo. Tässä on putkeekin, on putki pihällä. Putkipihit pitää olla perkele. Mitenkä se on? Minä se on vaan. Anta nää periksi tuo. Alla on siinä tuo. Tuo. Sen pitäisi vaan puu panna tuohon. Tietysti jos kävisi tuohon, no ei se tuokki. On tuota. Tuolla tavalla tuo. Tuo tuolla. Semmoinen taaksepäin. Sen pitäisi pikkusen niin kuin tuonne eteenpäin. Niin kuin mulla on tuossa nelosparrun, kun panno se. Sen pitäisi kyllä periaatteessa sillä. Se saa olla vähän taaksepäin. Vähän taaksepäin. Vaapa nyt taaksepäin. Pitäisi pujotella siihen tuo nostoliina. Minä yrittisin keslalla nostaa. Mä oon aika vaijoo nyt tämä säiliö, niin tuon panis tuonne alle. Nousis tuota vähän. En rata tuolla tuota nostaa ilmaan, niin tuon. Menisiköhän siihen tuon, sopkohan siihen tuon nostoliina mitenkä hyvästi. Jos pannoo sen, jos se pannoo tuosta, yltäisköhän se. Tuon panis nimittäin tieltä tämän hankakin tieltä. Tämä seiväs tässä. Tässä tällä ujuttaa tuonne syveen. Sieltä nyt. Siitähän sen saisi. Voipa patta tässä. Suurin piirtein keskelle se. Se on kokkeiltava. Pitäis kyllä jaksa se nosto. Luulisin. Katsottu. Vähän justiero.
kylmässä pitäisi. Tässä. Katso. Eiköhän tämä sinne saa. Tarvitsen tämä tämmöisen. Kato, onko tuolla laon takana juoksen. Juoksen äkkiä lekoharkko. Lekoharkkoja ei oo. Minä ponen 4 tavallista tiiä. Siihen alhaan. Mitä se sanoo?
aika tukee. Aika tukevasti nyt. Silti se on pikkusen tuonne päin sopi olla kallella, että tavallaan veitiäpi tuo. On se nyt suoraan. Joo, olkaapa siitä. Näppi. Kummamme osso tänne. Joo. Ehkä tukevampi kuitenkin kuin jos olisi tuon lekoharkon vielä sai leveämmälle tuo. No en tiedä. Pitää nuo nostella minun tuosta pois. Today's extra contentina nuo nostelen pois ja ajan vietin tästä ja ajelen vähän tuosta noita heiniä. Minkälainen se on tässä tämä? Eipähän tämä tuossa sen kummempi ole kuin tuossa. Mikäs tässä oli? Ai niin, minä olen tässä vähän jaurauttana. Onko tuo jotenkin? Jaurauttana. Mä nostelen tuonne. Ruppain sitten today's extra contentina nuo nostelen. Tää ajan vietin pois ja ruppain sitten tästä ajan. Hirmuinen heinä on tässäkin. Mä haudun paksuun.
hei. On pitkä hei. Tarppa ajelen nuo heinät sitten Davidin kanssa pois. David Brownin kanssa pois. Ja hyvinhän tuo pello tulee. Aika nopea on, kun kovemmin saa ajaa kuin tuota. Tai kovemmin männöä, että pystyy ajamaan tuolla. Jaksaa kovemmin tuo painoa tuo taavetti. Tuo on tuo hoskupanna. Niin paksu heinä tuolla, jotta ei särkyy pienen kuljetta.